Joo, sehän on morjesta päivää ja tosiaan niin tulevana lauantaina 28.4. niin minä olen mukana Merikarvijokipäivillä ja siellä on sitten monenlaista ohjelmata on nuorille kalakingikissa ja sitten on se julkiskalakisa, jossa minäkin olen mukana ja katsotaan, että miten käypi, onnistuuko voittamaan vaan minkälainen vientä siinä tullulasten Tuutsamien Jarpin ja Huutokauppakeisarin kanssa ja sitten siihen liittyen niin laitetaan pikkuinen semmoinen kilpailu pystyy katsojien kesken, että kuka onnistuu arvoamaan niin pisimmän kalan, minkä minä suon, niin sen mitaa. Eli siinä kilpailussa niin pisin kala, minkä minä suon päivän aikana, niin sen mitaa, jos arvo on oikein, niin silloin lähtee tai jos ei oikein arvo, niin sitten lähimmäs arvannut voittaa. Ja sitten jos moni arvoa sama niin kuin se tuloksen oikein, niin sitten niihin kesken arvottaa. Mutta sillä voittaa sitten semmoisen tuotepalkinnon, mikä sisältää Spintupeen snappäkin, Spintupeen hupparin, Spintupeen virveli ja kela. Eli uusi Spintupeen, mitä on tullut näitä virvelitä ja settejä, niin semmoisen. Ja sitten Spintupeen vieheet. Eli tällainen kalastussetti ja vuotteet siihen, niin kylläpä passoo lähteä kalalle. Ja sinne kommenttikenttään laittaa kalan mitaa ja sitten, että se hupparin koko ja snapbackin ja että tulloko nuorelle vai aikuiselle vai lapselle. Ja sitten koko. Niin silläpä sitten pääsee mukka ja sitten siinä jossain vaiheessa kliippailun jälkeen niin katsotaan läpi ja tehdään video, että kuka on niin voittaja. Jos sattuu niinkin hyvää tuuri olemme, että sillä paikan päällä on, niin siellä saa sitten suoraan ne palakirjat ja muuten lähetetään postissa. Ja sitten tosiaan siellä tapahtumassa niin alle 18-vuotiailla niin on kalastaminen ilmasta. Ja Merikarvia joessa ja kunhan sitä tapahtuma-alueelta käy sitten luvaa hakemassa, niin se on ilmaisiksi kalastella ja koetella, että josko se kala siltä nappuisi. Ja sittenhän sillä on kaikkea esittelijöitä ja myyjiä ja tämmösiä ja VK-store on, eli minun työpaikka on siellä kansan mukana ja sieltä löytyy sitten pottukora, special set ja niitä se on vaan sitten tuolta tapahtumasta. Siellä on vaan myynnissä on kassa semmoisia special settejä, se tullaan tarrat, kikejä, mittanaaha, pottukora tuo kalamitta ja kaikkea tämmöistä, niin siellä jos on paikan pieni, niin käykkihän sitä VK-storen pisteltä niin kaahtamassa. Ja tosiaan minä, jos minut sillä näkyy, niin voi tulla juttu sille ja kyselemme kuulumisia näin nikkesti. Tehdään sinä sen kummasen, kun nähdään siellä, ketkä siellä on paikalla ja laitetaan kilpailu pystyyn ja tosiaan kilpailun jälkeen sitten sille, sitten kun se kisa on siellä ohi, niin katsotaan, että kuka on voittaja. Kuka onnistuu arvoamaan oikean tuloksen tai lähimmäs sitä. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.